No morjestaa. Tänään ollaan Uudenkaupungin venesatamassa ja lähdetään katsomaan, miten tapahtui veneen dieselpolttoaineen puhdistus. Monelle varmaan onkin tuttu käsite, että varsinkin veneen tankkeihin voi polttoaineen sekaan kertyä vettä. Mutta sen lisäksi varsinkin nykypolttoaineiden kanssa vielä suurempana riskinä on dieselbakteeri. Dieselbakteeri kun pääsee tankissa valloilleen, niin se alkaa kehittämään jopa ihan paksua moskaa sinne polttoaineen sekaan. Joka sit usein lähtee liikkeelle viimeistään kovassa merenkäynnissä, tukkii suodattimet ja pahimmassa tapauksessa myös koko koneen polttoainejärjestelmän. Ja varsinkaan veneessä se ei ole mukavaa, kun meno stoppaa kesken. Mä oon kuullut, että tällaisessa kohdassa yleensä tankit tyhjennetään, pestään ja otetaan uutta ainetta tilalle. Mut koska veneiden tankit on usein useita satoja litroja, niin kuulostaa aika pahalta lyödä niin paljon polttoainetta roskiin. Myös veneiden tankit on usein sellaisissa paikoissa, että niihin on aika mahdoton päästä käsiksi kunnon pesemistä varten. Flashtec on firma, joka puhdistaa olemassa olevan polttoaineen koneella, joka kierrättää ja suodattaa sen tankissa olevan polttoaineen. Jukka Flashtecilta saa kertoa, millainen kohde meillä on tänään työn alla ja miten tällainen puhdistus oikein suoritetaan. Tässä meidän kohteessa nyt oli käyntiongelma ollut ja epäiltiin bakteeritartuntaa. Hirveästi ei ollut bakteeria tässä veneessä, mutta kosteusprosentti oli noussut aika kovaksi tuolla dieselin seassa ja nyt sitten näillä on lingottu ja lingotaan vielä edelleen, niin poistetaan sitä kosteusprosenttia ja heikennetään bakteerin kasvumahdollisuuksia ja parannetaan sen polttoaineen sitten tehoa. Joo, mistä se bakteeri johtuu? Se on nimenomaan kosteus, mistä se yleensä lähtee vai? Joo, tai se elää. Siinä on nykyään pannaan paljon enemmän, eli puhutaan jakeluvelvoitteesta ja millä nimillä kaikkiaan, mutta niihin lisätään erilaisia biokomponentteja. Sillä ei ole väliä, että mistä se on tehty, onko se sitten palmua tai paistorasvaa tai mitä tahansa, niin se on mahdollista bakteerille sitten käyttää sitä ravinteena. Se tarvitsee tietysti vettä, eli kun kosteusprosentti pääsee tuolla nousemaan, ja se ei tarkoita vielä sitä, että siellä olisi näkyvää vettä, vaan että se kosteusprosentti nousee, niin se on jo aika hyvä olosuhde sille bakteerille kasvaa. Ja tosiaan pelkillä aineilla ei saada, että siihen tarvitaan tämmöinen kierrättävä kone, millä se saadaan putsattua. Pelkät aineet tappaa ne, kyllä ne bakteerit sieltä. Mutta se bakteerihan ei poistu sieltä silloin kuolleen nakaan mihinkään. Niin. Se ei lisäänny, vaan se vaan on siellä. Että tää on niin kun, systeemi on siihen kehitetty, että saadaan se tässä paikalla pois. Ja kiertohuhtelua, eli samalla koneella imetään tankista. Täällä tulee, meillä tankista tulee letku. Nyt on tällä kertaa päästy, se on aina se hankaluus, että mistä sinne päästään sisälle, niin tällä kertaa meillä on mittari, polttoainemittari irrotettiin ja mittarireijästä mennään sisälle. Imuroidaan tankkia sieltä, kierrätetään tämän kautta. Polttoaine menee separaattoriin, joka separoi noin 50 mikroniin asti. Irrottaa vettä tehokkaasti ja niitä isompia partikkeleita, että saadaan niin kuin, ei tukita suodattimia. Polttoaine menee suodattimelle. Tuossa on vielä lisäksi erillinen veden erotin silloin, kun epäillään, että on vettä näissä hommissa. Käytetään sitä. Saadaan myös pelkkiä niin kuin partikkelisuodattimia. Me käytetään melkein vallan sitten myös veden erotusta, eli tulee tuplaveden erotus siihen. Ja sen jälkeen se palautetaan säiliön. Tässä tapauksessa sitten tuolta normaali tankkausreijän kautta niin palautetaan, eli tässä nyt tästäkään kohteesta niin karkea arvio, että tästä menetetään noin maksimissaan 2-3 litraa dieselistä. Juu. Ja todennäköisesti vähemmän. Joo. Se palaa puhdistettuna takaisin säiliin. Ja tässä oli noin 70 litran tankki. Joo. Ja moninko kertaa se ajettiin läpi tästä nyt? Sitä noin tunti on nyt myllätty. Joo. Mä en osaa sanoa nyt montako kertaa se on mennyt. Aika monta kertaa. Se on 60 litraa minuutissa, että joo. Sitä voi äkkiä niin, että monta kertaa on mennyt juu. On. Joo, ja sitten joo. Letkua siirrellään tuolla tankissa. Sinne on laitettu tuommoinen Crotamar 82, semmoinen biosidi, mikä on ammattikäyttöön tarkoitettu. Ja sitä annostellaan tarpeen mukaan, Flashtecia ainakin suorittaa, että käydään kaatamassa sitä tankkeihin tarpeen vaatiessa. Noin 1-2 kertaa vuodessa riippuu käytöstä, niin piisaa. Niin. Että semmoinen voisi olla niinku kannattavaa joka kevät ennen venelasku pistää tankkiin? Vai? Joo, tai itse asiassa mä suosittelen joo. Melkein niinku siellä loppukaudesta syksyä kohti, eli kun se jää talveksi seisomaan, niin silloin se on niinku
varmuudella niin. Sit niin kun säilyy se polttoaine. Niin, ettei talveaikaan pääse kertymään sit kasvusto. Kyllä. Se putsaa sen järjestelmän siinä mennessään sitten osittain. Siitä suositellaan tämmöisen puhdistusoperaation jälkeen sitten niin kun ylläpitämään. Ja me käytetään tätä, että tämä on tosiaan ammattitavara. Tämä on niin kun todettu hyväksi ja siitä ei ole niin kun huonoja kokemuksia, ei ole, että se on poistanut mystisiä koneen käyntiongelmia ja muita. Pelkästään sen käyttäminen on ollut jo tehokas. Tämä on erinomainen takuu sille, että ainakaan tuosta polttoaineen likaisuudesta tai tuollaisesta ei joudu sen takia sitten niin kuin, esimerkiksi huonossa kelissä takatuulella rantaan tullessa, niin kone ei stumppaa yhtäkkiä siinä, kun poijuhakaa pitäisi laittaa kiinni. Ja tosiaan löytyy sitten vehkeet, millä pystyy analysoimaan, että mitä siellä on. Joo, meillä on tämmöinen EOS Countti. Eli tämmöinen pumppu laite, eli me otetaan näytepullo. Tästä otetaan näyte. Pannaan kone hurisemaan ja semmoinen 2-5 minuuttia, mitä se suurin piirtein tekee analyysin. Tämä ei kerro sitä, että onko se bakteeria vai ei, mutta yleensä bakteeri muodostaa fyysistä massaa, eli partikkeleita sinne tulee. Niin tämä laskee 3 eri partikkelihaarukkaa ja siihen vesiprosenttiin, sen sitoutuneen veden vesiprosenttiin. Kun mä otan ensimmäisen näytteen tankin pohjalta aina ihan niin kuin optisesti katsoa, että jos siellä on vettä, fyysistä vettä, niin silloin on turha tällaisella ruveta kattoon, koska siellä on sitten ongelma. Niin, vaatii joka tapauksessa sitten on kierrätyksen. Kyllä, mutta sen jälkeen sitten tällä seurataan sitä puhdistuksen etenemistä. Siinä on ne raja-arvot, mitä iso standardit antaa, niin niiden raja-arvojen alle kun mennään, niin sitten se, niin kuin, sit se on meille riittävä. Ja tää on nyt pois sulkevaa menettelyä, niin kuin kaikki, jotka veneiden kanssa touhua ja vikaa etsii ja autojen kanssa sama, niin aina vika ei ole niin kuin itsestäänselvä, että tässä on yksi ollut, vesiprosentti oli kova, suljetaan se vika pois. Mahdollista on, että vika on jossain ilmavuoto, joku muu. Joo. Kaikki on mahdollista, mutta yksi pala kerrallaan ja tämä on nyt yksi tämä polttoaineen puhdistus on. Eli jos ongelmia tulee, niin kannattaa soittaa ja ihan ensimmäisenä otetaan sitten näyt ja katsotaan, mikä on ongelma ja sen jälkeen mietitään, että mitä ruvetaan tekemään. Joo. Kyllä. Ja tosiaan laite on semmoinen, että tämän kanssa pääsee aina veneen viereen, eikä venehän voi olla sitten niin kuin laiturissa tai pukella, sille ei ole merkitystä. Joo, ei. Se riittää, että me päästään siihen viereen ja tuuman letku mahtuu jostain välistä, että onnistuu talvellakin tehdä sitten lämpöisessä hallissa. Toki pakkasella sen puhdistuksen tekeminen on, ei, että jos vene on kylmässä ja ulkona, niin ei ole niin tehokasta, koska se vesi ei tule sieltä samalla lailla, kun totta. Sitten on parafiinit. Mitä on yleensä veneessä käytetään kesäpolttoaineita, ne parafiinit on, niin kun, ne ei ole siinä niin kun liuenneissa muodossa välttämättä, niin ne on niin kun isompina, niin ne tukkii sitten suodattimia, että se tehokkuus ei ole sama. Ja jos tankissa on oikeasti paljon vettä, niin se on jäässä siellä tankin pohjalla, niin sitten ei saada sieltä pois. Joo. Mutta heti kun ollaan plussan puolella ja siinä, niin sitten onnistuu tehdä missä vaan. Se on tämä meidän Flastekin niin kun idea on nimenomaan tämä, että me tullaan sinne ongelmapaikalle, että tällä pystytään tekemään niin moneen muuhun verrattuna, niin meillä on tämä, että me pystytään ottamaan tällä vielä lisäksi hydraaliöljy puhtaaksi, että hydraaliöljyssä oleva kosteus, joka vaikuttaa. Sitten taas on näitä kaiken maailman antureita ja sähköventtileitä ja muita, niin ne voi sitten ruveta työkoneissa, missä tahansa, missä hydrauliikkaa käytetään, niin ne voi sitten ruveta pakkaskelillä niin kuin kiukuttelemaan ja ennen sitä pakkasta, niin se vesi siellä, niin ne ei välttämättä tykkää nämä kaikki sähköventtiilit ja anturit sitten, niin tarvittaessa otetaan sitä aggregaatti mukaan ja pystytään tekemään myös paikat, missä ei ole sähköjä. Toki aina mielellään tehtäisiin se, niin kuin mä oon sanonut tästä, että on terveydenhuoltoa eikä sairaanhoitoa, että yleensä on aina joku ongelma tietysti, että se tulee se aha-elämys, että nyt tällä jotain tarvitsisi tehdä, mutta erittäin mieluusti nimenomaan tuon analyysin myrkytysten ja näiden kautta niin hoidettaisiin jopa ennalta estävästi, kun nähdään, että vesiprosentti lähtee nousemaan ennen kuin niitä ongelmia tulee. Ennalta ehkä se on huolto aina fiksumpaa kuin sitten vasta, kun on oikeasti ongelmia tullut. No, näin se on, kun vaan aina itsekin muistaa sitä. Just näin. Ei voi, että kuka heittää ensimmäisen kiven tässä asiassa. Että Vaasasta käsin toimitaan, se on niinku tietysti siinä lyhyempi vasteaika tehdä, jos tarvitaan, mutta tarvittaessa sitten ajetaan ympäri Suomea. Meillä on laboratoriosopimus Merinan kanssa ja heidän laboratoriossa pystytään sitten selvittämään polttoaineesta
todella paljon enemmän kuin täällä pika-analyysillä. Lähetetään näyte sinne ja voidaan sitten sen mukaan toimia, että jos on kriittisiä kohteita, niin niistä voidaan selvittää sitten erilaisia energiatiheyksiä ja leimahduspisteitä ja vaikka mitä. Se luettelo on niin pitkä, mitä se laboratorio pystyy tekemään, että meillä ei riitä tämä videon tekeminen siihen. Että pitäisi olla jo valkoinen kaapu päällä. Niin. Kyllä, joo. Ja kun mä en ole kemisti, niin mä en rupea, ettei mene niin kuin, ei tule sanottuja vääriä asioita, mutta laboratoriosopimukset on voiteluöljyistä ja polttoaineista, niin me pystytään siellä tekemään sitten tarpeen niin vaatiessa ja asiakashan sitten tilaa ja määrittää ja yhdessä sovitaan, että mitä tehdään ja kuinka pitkälle. Prosessin jälkeen myös polttoaineanturi, tankkausputki sekä huohotin pestiin, jottei mahdollinen bakteeri pääse uusiutumaan. Nyt on yksi mahdollinen vikakohde suljettu koneen käyntiongelmasta pois. Sekä tankissa olevan polttoaineeseen on lisätty suojavaine, joka startatessa puhdistaa myös moottorin polttoainejärjestelmää. Flashtec voisi tulla kaatamaan ennaltaehkäisevän suoja-aineen tankkiin, ottamaan analyysin ja kartoittaa täytyykö alkaa toimenpiteisiin sekä puhdistaa tankissa olevan polttoaineen. Tämä oli todella kiinnostava kokemus, josta mä itsekin opin paljon lisää. Jos sul heräs pelko oman veneen polttoaineesta tai moottori jopa oireilee jo, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä Flashteciin. Kiitos, että katsoit taas videon ja me nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!